haltuun tää Xantherasin kikkadustin midiovilla. Tuu tähän alapimeen tolpalla tähän oikeeseen reunaan näin. Sitten ota polttokäteen ja sitten tuplaklikillä tähtää tohon sisäkurviin vähän niinku tonne ulkopuolelle sillä näin. Ja sitten päästät irti ja lähdet heti etenemään. Tää on semmonen poltto, mikä menee tonne kulmaan. Ja sitten se toimii silleen, että tästä pääsee ohitte tosi useasti ilman, että ottaa mitään damagea. Varsinkin jos lähtee silleen niin heti liikkeelle. Eli ei anna sen spredaa liikaa sen liekin, kun ne devitetty loppuun kohden enemmän. Heität ton, lähet etenee, toi ländää, ja sit sä lähet vaan etenee täältä. Niin tästä ei ota mitään damagea. Ja sit jos sä saada kun CT näin, sit se kuuntelee, että ja näkeekin tossa sen liekin välillä. Että ne poltti vasta midiovet ja että siinä palaa, että ne ei voi niinku tehdä mitään nyt. Sitten ne helposti lähtee sille höntyilee vähän se ja nukahtelee sille, että sä ootkin tuolla ottamassa sitä dueliin. Tällä ainakin Xantheres saa tosi paljon tappoja niinku pro-peleissäkin. Niin kokeilet miten tää toimii sulla, lähet etsiä täältä näin ja kato kuinka paljon vihut nukahtelee tolla. Me monien luottama skin-sauna tarvitaan sun skineistä paras hinta. Meillä on myös mahis saada rahat tilille ilman 7 päivän vaihtoviivettä, eli tervetuloa.